menee. Näitä Immosen kahta osumaa, niitä kelpaa vielä kyllä kertaalleen katsella. Ja kuten ruutu todistaa, niin aika identtiset ne ovat. Aika uskomatonta katsoa näitä näin rinnakkain. Ne on lähes täsmälleen samanlaiset. Ja edelleen korostan toi syöttäminen, oikea-aikainen syöttäminen, se ei ole lähellekään niin helppoa, miltä se näyttää. Ja se tulee tosiaankin oikeaan aikaan ja se tulee oikeaan paikkaan just sillä tavalla, että sitä ei tarvii liikaa etujalalta ampua eikä liikaa takaa. Siitä suoraan syötöstä huomattavasti helpompi ampua, kun se on täsmälleen oikeassa kohdassa. Joo, kyllä tuota lähetystä tai tuota katsoa, niin melkein herää kysymys, että oliko sinä edes kaksi eri maalia. Kyllä se niin samalta näyttää. No vielä.